Etäisyys, Riku. Turha hengätä siihen lähelle. Oma etäisyys. Riku, ota se etäisyys oikein pois. Hän on lyömässä oikein ja sinun oma. Siihen! Tilanteet loppuu. Jatkotilanteissa. Nyt tarkka. Nyt. Noin. Hyvä. Nyt odota. Jatkotilante. Siihen. Noin. Vielä. Nyt. Pakkiin. Oma etäisyys. Siinä on tilaa, siinä jatkotila. Siinä. Toinen lopettaa aina. Yksi. Oma etäisyys, älä kaadu sinne turhaan. Oma etäisyys. Nyt, hei, tarkkana siinä jatkotilanteessa, siinä on tilaa. Ala heti valmiiksi. Nosta ylös, hyvä.